show you off in Lambos out on Collins. I be Hola, meikä lasen nimi on Jon Loksi ja tarve tulla uuden video parita mitä aina on. Taas ollaan kotona. Joo. Mä tulin just äsken himaan kyytipalvelulla. Ja joo, mä sain nyt mun viikonlopun ruuat. Ja joo. Kun ei välttämättä oo ruokapaikka auki, kun on huomenna pyhä päivä, eli loppiainen. Niin vähän hankala saada sitten ruokaa. Nyt mä tiedän todellisen syyn, miksi mulla oli silloin 2022 elokuuta nimeistö päällä, oli liikaa ajoitettu nimeitä. Maksimissaan sä pystyt laittaa ajoitukseksi 42 tosiaan. Joo. Maksimista livetä pystyy laittaa vähän niinku ajatukseksi, niin 42. Joo, toivottavasti pystyn nyt live striimaamaan tässä näin ilmalla. Että joo, ottakaa pikku hetki. En tiedä miksi YouTubeessa on sellainen juttu, että saa vain joku 42 maksimissa laittaa niitä liveitä valmiiksi. No aina ei oli kiva pitää tommonen live-pausse sitten viime vuonna. Tästä ruokaa tuli makkarapannua ja lohi ennestä juttua. Joo. Ei oo nälkä. Jaha, GTA-V:llä on vieläkin. No.
En mä edes muistanut, että mulla on ollut tänne näkin. Jonnon sekoilut. No just. Joo, mä heitin. Hei, taas kanavan syntymäpäiväksi niin 2 liveä. Ja siihen on 179 päivä siihen kanavalla syntymäpäivä. Joo. Mutta jos on sitten Maro ja Tilakanava. Jontoloks, kiittäjät, kuittaja, kumartaa. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla. Tilakanava. Joo. Se on Maro. Ja hyvää alkanutta uutta vuotta kaikille.